Tervetuloa sitten tänne. Jälleen ollaan pelaamassa NHL:ää. Ja niin kuin viime videossa vähän hölistinkin, niin toi kuvataan erä kerrallaan ja ne sit julkaistaan noin päivittäin, koska siinä kestää ihan sairaasti ladata. Ja meillä on nyt täältä niinku kuvasta jälleen kerran näkyy, ollaan NHL 14 ja meitä on nyt 3 pelaajaa, koska täällä on kaverini Juho pelaamassa myös meidän lisäksi. Aloitetaan pelaaminen. Tässä paitsijat. Noin. Ja viime pelissä tulo oli 10-5. No niin, ja niin kuin kuulitte, niin siitä viime pelistä, jonka toi lopputulosta ei kerrottu, niiden hikojen takia tän otti Kami Kankaan 10-5 Virolasi voitti. Ja älkää tosiaan ihmetelkö, jos siellä sit meitä näkyy taas niin viime videossa kävi. Niille ei voi mitään. Well, it's our site for hockey. With Bill Clement, I'm Gary Thorne. Hi, everybody. Delighted to have you with us. We're going to watch this one between the Minnesota Blue Team and the Bruins. The first game's primary goal from the get-go. And the Bruins are on the board. Boy, that is controlling the air in this balloon right now. Another early goal on the road, and you've really settled Ai niin juu, ja sitten selvennyksi tää meidän Juho pelasi minulla. En puhu enempää hänestä. No, Juho tuli muistaa mua. Ai niin, nämä muuten kaikki tulee sinne. Leikkaa pois. Älä sääsi kuulaa. Se muu. Syötä tää OP-kaverilla. Et sä OP-pohjalla kaverilla. Syötään tälle. Mutta mä pääsen täältä pirun takapuolesta pois. Näköitä Mitä nyt käy? Vähän juotuksia tehdään harkkoihin. En mä tiedä. Milloin alkaa? 5. Paljon kestää? Tunti 30. Well, it's a trip, but sometimes it's easy for the player to make it look like a tripping call. At any rate, 2 minutes in the zip-in. The blue teams are going to go on the power play. This is going to be their first opportunity of the game. Campbell. Oh, man. Tremendous check right there. Right now, all he wants to do is get off the ice. Man, what an impact. That's one that's going to leave a mark. He's out in front of the breakaway. Hey. Campbell. Oi. Loose puck in the zone. He's got it. Moving in front. Here's a chance to clear. Clears it out down the length. Datsyuk. Oh, what an opportunity. 3-on-1 into the zone. Got that puck in the slot. Here's the pad. That's a major league collision right there. What a shot. Joo, en kyllä tiedä. Scoring area. Great scoring area, but did not get anything on the shot. Kerro ei läksä. On tätähän venätä. En mä pois yhtään asiakkaita. Joo, toivottavasti saatte selvä. Jos ette saa selvää, niin kommentoikaa tonne alle. Ota mun kalarit erittäin mielellään vastaan.
Mitä? Ei. Se oli upea. Hei, onks teillä toi kissa tuolla pöydällä? On. Niin, antaa se. Kaikki on hyvin, kun se ei syö mitään. Ei yli 3 puoli. Eikä tullut. Ja sitten vähän Mikä on nyt muuta? Ei. En mä tehnyt mitään. Juho täytyy säätää. En mä saa vaihtaa tuota maalivahdi. Vaihda sen. Mä en voi siitä, mä en nyt pysty nyt lopettaa. Ai niin. Nyt viime video tää 3. Mitä? Nyt viime video palautukselta. Palautuksia. Mitä sä? Palautetta. Palautuksia. No joo, ei oo vielä tullut kommentteja mitään. No niin, nyt saatiin Mika ylivoimia. Veijo. No niin, ja sen kommentoimisen lisäksi tuohon alas, niin sen lisäksi voitte myös lähettää sähköpostia osoitteeseen Miika ja Mirotin kamereissa @gmail.com. Ja tosiaan se nimi on kirjoitettu väärin. Ei ole muokkaamassa, että se on sairaan vaikea. Alun perin siinä oli meikäläisen koko nimi. Tonne saatiin vaihdettua. Niin siinä tuli ihan koko ajan. No, toinen nimi. Ota ja. Hyvä tää. Älä vedä. Toivottavasti kamerasta näkyy hyvin, pitäisi olla parhaalla mahdollisella paikalla. Ja niin kuin jos tuolta pienestä pelikellosta näettekin, niin alkaa olla erä lopussa, joten alkaa olla tämä videokin lopussa. Toivotaan sitten, ettei tuossa toisessa ja kolmannessa erässä akku ei lopu. Miksi se akku täytyy? Joo, se on. No niin. Eka erä loppu. Tämä video loppuu tähän ja toista ja kolmannesta tulee sitten video. Tosi siinä on se varaus, jos toi akku loppuu, niin sitten taas, jos loppuu kamerasta akku, niin sitten taas toi. No sitten tulee vähän. Sitten voi vielä tulla taas pelkkä eka erä. No katsotaan sitä sitten. Terve!